Tässä on Mikuparinen Häkkiradio. Mulla on Atte Alakortesniemi, joka voitti Riku Westmanin todella nopeasti. Mitä siinä matsissa oikein tapahtui? Sait kaverin kaarissa ja matsi loppui. Joo, se oli nopea lopetus tähän asti. Ja en tiennyt yhtään mitä odottaa, niin äijä tulikin sitten, yritti hakea tonttia. Ja en tiedä mitä tapahtui ja otin sitten kuristuksen kiinni. Eli varmaan taisi olla mattoäjiä enemmän tää, että sinänsä yllätyin, että kuinka helpolla sain sitten sen kuristuksen kiinni, että ei tarvinnut hirveästi edes taistella siinä. Sunhan ei alun perin vissiin pitänyt, pitikö sun alun perin täällä otella? 2 viikkoa sitten mulle ilmoitettiin, että on ottelu, mutta sitä tuossa ottelukortissa ei ollut näköjään, se oli unohtanut. Joo, siis sä ootkin mulle ihan vieras kaveri, että tossaan alun perin piti Mirko Mäkisen tässä otella, mutta miltä tuntui nyt otella näillä uusilla säännöillä, mitä tykkäsit? Ilman muuta tykkää enemmän, että tuohon tulee toi mattolyöminen mukaan, niin se tekee sitten ehkä vähän mielenkiintoisempaa yleisölle ja ottelijoillekin. No onko suunnitelmissa sitten, että tänä vuonna lähdet lisää ottelemaan? No SM-kisat kuukauden päästä, niin siellä pitää saada sitten oteltua, jos sinne pääsee.